21-vuotias Hollolasta kotoisin oleva nykyinen lahtelainen. No sanotaan, että aika lailla omalla tyylillä mennään, että hirveästi ei tekniikkaa miehelle annettu, mut koitetaan sit korjaa kaikella muulla, aika aggressiivinen. No, se on töitä ja viikonlopullehan tässä eletään. Ihan hauskaa arke, nuoren miehen arke. No, se on otettu Ron Hextalilta, että vähän sellainen Hollola Hextal meininki on ollut joskus pienempänä poikana, nykyään rauhoittunut, mutta sieltä mä ajattelin se ottaa. Ekaa kautta vedetään tällä, että se on kiva vaihtaa joka vuosi. Ei oo mitään tietty. Sellainen, kuka jaksaa katella tällaista jätkää ja jaksaa meikäläisen juttuja. Ei muuta kuin enemmän väkeä vaan Hollolan jäähallille loppukaudeksi, niin saadaan hyvä pöhinä päälle keväällä.